Liikennelakkoon on ryhdytty etsimään sopua keskusjärjestöjohtajien neuvotteluissa. Koko päivän jatkuneista keskusteluista huolimatta ratkaisua ei ole vielä saatu aikaan. Piirisovittelija Esa Lonka antaa tämän hetken tietojen mukaan sovintoesityksen 1,5 tunnin kuluttua. Sovittelijan toimistossa keskusteluihin on osallistunut myös SAK:n puheenjohtaja. Tässä tilanne on tiukka, mutta luulen, että kaikki tähtää siihen, että ratkaisu saadaan aikaan. Jos neuvotteluratkaisua ei synny, huomisaamuna alkavat Veturimiesten liiton ja Ilmailualan unionin tukilakot. Lakko pysäyttäisi Helsingin lähijunaliikenteen YTV:n alueen sisällä. Alueen ulkopuolelta eli Riihimäeltä, Järvenpäästä, Keravalta, Kirkkonummelta ja Karjaalta tulevat junat liikennöivät kuitenkin normaalisti ja pysähtelevät YTV:n alueella. Tukilakko koskisi myös Finnairin ja eräiden muiden yhtiöiden reittilentoja. Lisäksi tukilakkoon lähtee mahdollisesti myös Helsingin kaupungin puhtaanapitolaitoksen työntekijöitä, mikä vaikuttaa katujen auraukseen ja hiekotukseen. Pääministeri Paavo Lipponen on vedonnut työriidan osapuoliin sovun puolesta. Radio Suomen haastattelutunnilla Lipponen toivoi, että lakon laajentumiselta ja työriidan kärjistymiseltä voitaisiin välttyä. Lakossa olevat palomiehet vaativat jälleen erillisen sovittelulautakunnan perustamista. Kuopiossa koolla olleiden palomiesten mielestä valtakunnansovittelija Juhani Salonius kohtelee lakkolaisia epäoikeudenmukaisesti. Palomiesliiton puheenjohtajan Kalevi Jokisen mielestä lautakunta löytäisi sovun yhdessä päivässä. Palolakkoa sovitellaan jälleen valtakunnansovittelijan johdolla huomenna. Yhdysvaltain puolustusministeri on Euroopassa hakemassa tukea mahdolliselle sotilasiskulle Irakiin. Puolustusministeri William Cohen vakuutti liittolaisille, että amerikkalaisilla on vahvat todisteet siitä, että Irak salailee biologisten ja kemiallisten aseiden tuotanto-ohjelmaa. EU-maat ovat antaneet amerikkalaisille tukensa, mutta ainoastaan Britannia on luvannut osallistua mahdollisiin iskuihin. Venäläinen avustustarvikkeilla lastattu rahtikone odottaa jo toista vuorokautta lentolupaa Irakiin Moskovassa Vnukovon lentokentällä. Kansanedustaja Vladimir Zhirinovski uhmaa Irakin lentosaartoa. Hän haluaa toimittaa maahan lääkkeitä ja muita avustustarvikkeita. Naganon talviolympialaisten viime yön tuloksia. Naisten jääkiekon avausottelussa Suomi voitti Ruotsin 6-0. Naisten 15 kilometrin perinteisessä hiidossa Olga Danilova ja Larissa Lazutina veivät kaksoisvoiton Venäjälle. Pronssia sai Norjan Anita Muen Gidon. Parhaana suomalaisena Tuulikki Pyykkönen oli 12. Amerikkalaisen Beach Boys-yhtyeen kitaristi Carl Wilson on kuollut 51-vuotiaana. Hyvin pysyy paketti kasassa. 6. kolmoishyppy. Teknisesti erittäin hyvää laskua. Toinenkin hyppy onnistui. Nyt vain lasku kasassa loppuun saakka. Hyvä Sami! 26-77. Sami Mustonen menee kilpailussa kärkeen! Sami Mustonen johtaa tätä kilpailua. 25-76. Sami Mustonen ykkösenä. Lauri Lassila kilpailussa kolmantena. Mutta nyt Janne Lahtela, neloishyppy. Niitä ei ole. Siis vain jäljellä. Ja paineet ovat hirveät. Sisko. Edessä Isumakogenin kumppareikko. Ensimmäinen hyppy. Kolmoishyppy. Ihan hyvä, mutta ei mitään sellaista, mitä suomalaiset eivät olisi esittäneet. Katsotaan nyt. Aika 25-10. Mitkä ovat Mouselin pisteet? Lahtela siis johtaa. Mustonen kakkosena. Brassard kolmantena. Siinä Mouselin toinen hyppy. Mouseli menee kilpailussa kärkeen. Johnny Mouseli voittaa olympiakultaa. Janne Lahtela ottaa hopeaa.
ja Sami Mustonen on kilpailussa pronssimitalilla. Eikä neuvotteluissa ole vielä löydetty työntekijöitä tyydyttävää ratkaisua. Toissayönä Rovajärven panssarintorjuntaleiriltä varastetut 7 rynnäkkökivääriä on löydetty Kemistä. Poliisi on pidättänyt anastuksesta epäiltyinä 3 Kemin seudulta olevaa miestä ja 1 leirillä palvelleen kemiläisen varusmiehen. Nyt on pakko virittää! 44-12. Selänne tekee 1-0 Suomelle. Näin tämä Suomen ykkösvitja virittää sieltä sellaisen ilotulituksen, että ruotsalaisjoukkue ei mahda mitään. Teemu Selänne, Saku Koivu kaksikko on siellä paikalla. Siitä se lähtee. Hyvä katko. Selänne ottaa kiekon. Koivu odottaa valtilla, mutta Teemu katsoo mitä Salo tekee ja ohjaa sinne maaliin. Loistava suoritus Selänteeltä. Selänne tekee turnauksessa toisen maalinsa, 7 tehopistettä Teemulla. Suomi johtaa 1-0 ja nyt 44-12 ottelua pelattu. Kjellberg, Ragnarsson. Veljet katkaiskaa nyt jollain ihmeen konstilla. Sundin kiertää maalille ja siinä on paikka, mutta Suomi selviää siitäkin. Kohta 7 minuuttia pelattu ja juuri näin mitä ei pitkää kiekkoa, vaan rauhallisesti Ragnarsson. Millä on sama mahdollisuus. Aloitus keskialueelta. 3 sekuntia aikaa. 3 vaivaista sekuntia. Saku Koivu aloittamassa. Eric Lindroos, Kanadan kapteeni, aloittamassa. Lindroos taitaa tosiaan joutua siihen tilanteeseen, että ainoastaan pari T-paitaa on mukana. Nekin on tosin loppuun myyty. Eli sekin saattaa jäädä vielä kokonaan saavuttamatta. Gretzky, Brimon, Juvendijk. Saako Kanada siitä laukauksen aikaa vielä eteenpäin? Aloitetaan eikä mitään toivoa. Suomi vie pronssimitalin! Suomi vie pronssimitalin! Kaataa Kanadan 3-2 pronssiottelussa. Ja näin on tapahtunut jotain sellaista, mitä jääkiekkoilu kaipaa. Tätä kansainvälinen jääkiekkoilu tarvitsee. USA on kotimatkalla, Kanada jää 4. tässä turnauksessa ja Suomen sankarit ovat siellä samassa nipussa. Ylivoimalla 3.33, 1-0, Jari Kurri, syöttäjät Nieminen ja Tikkanen. 1-1, 16.50 ja maalin tekijänä Rod Brind'Amour. 17.23. 2-1 Jere Lehtinen, syöttäjä Saku Koivu. 22.47, 2-2 maalintekijä Brendan Shanahan ja 40-17 ylivoimalla. Tämän ottelun ratkaisu. Ville Peltonen yllättää Patrick Ruan. 3-2 Suomelle voitto ja Suomen valmennusjohto. Ennen kaikkea Aravirta, Nokelainen kaksikko heti ensimmäisellä kaudellaan ottaa todella arvokkaan mitalin.
Katatonia Maldoan skali. Useita matkustajajunan vaunuja, joista osa kaatui. Junan veturi syöksyi 10 metrien päähän kiskoilta. Parhaillaan Jyväskylässä on menossa tiedotustilaisuus, jossa on läsnä toimittajamme Erkki Juurioja. Mitä uutta onnettomuudesta on selvinnyt? Onnettomuudesta on nyt viimeiset tiedot, että täällä on 11 kuollutta ja 34 loukkaantunutta, mutta tuolla murskaantuneiden junavaunujen alla on vielä varmasti vielä kuolleita, mistä emme tiedä vielä tällä hetkellä mitään. Kyllä ei aavistustakaan. Junavaunua nostetaan parhaillaan ison nosturin kanssa yläilmoihin ja vasta sen jälkeen tämä karmeus paljastuu. Sen sijaan täällä on selvinnyt, että syynä tähän onnettomuuteen todennäköisesti oli liian kova vauhti, eli tämä Turusta Pieksämäelle matkalla ollut pikajuna, missä oli 500 matkustajaa, lähti Tampereelta 20 minuuttia myöhässä ja tullessaan Jyväskylään se oli enää 10 minuuttia myöhässä. Ja liian kova vauhtia arvellaan tämän onnettomuuden syyksi. No minun oma aavistus arvailusta liian kova vauhti. Tuonne Jyväskylän rantaväylälle eli valtatielle ja 2 vaunua kaatui perusteellisesti nurin tähän radalle ja 2 muutama vaunua vielä suittui kiskoilta. Ja ainoa mikä täällä nyt tiedetään, että ainakin tämä junan kuljettaja on valitettavasti kuollut. Aiemmin oli vielä pelättävissä, että siellä syttyy tulipalo. Ilmeisesti näin ei ole kuitenkaan päässyt käymään. No juuri silloin kello 15, kun oli edellisen kerran tässä äänessä, niin silloin poliisi ja palokunta ryhtyivät tyhjentämään tätä aluetta ja yhdeksi syyksi mainittiin nimenomaan palovaara. Ovatko VR:n asiantuntijat kommentoineet mitenkään tuon junan vauhtia? Ei ole vielä täällä ollut paikalla sellaisia VR:n asiantuntijoita. He tulevat vasta myöhemmin ja kello 19 VR pitää seuraavan tiedotustilaisuudensa. Parhaillaanhan juuri tällä hetkellä on alkanut tuolla Keski-Suomen keskussairaalassa lääkärien tiedotustilaisuus. Sieltä saimme juuri tämän ennakkotiedon, että kuolleita on 11 ja loukkaantuneita 34. Erkki Juurioja, kuinka pitkään näitä pelastustöitä tullaan vielä jatkamaan? Pelastustyöt jatkuvat varmasti vielä muutaman tunnin ajan ja tämä raivaus tulee kestämään todella kauan ja poliisi on eristänyt tämän koko alueen sillä tavalla, että mitään esineitä ei saa poistaa sitä, eli poliisi ryhtyy nyt tutkimaan tätä onnettomuutta perusteellisesti ja varmaankin tänne tullaan nimittämään myös tutkijalautakunta. Kiitokset Erkki Juurioja. Onnettomuusjunassa oli mukana myös toimittaja Juha-Veli Jokinen. Näin hän kuvailee onnettomuustapahtumia. Olin tuossa vaunussa, joka nyt on kumollaan ja vessan kautta siirryin paikalle ja välittömästi kun pääsin paikalle, juna alkoi heittelehtiin, ihmiset alkoi huutaa ja päähän osui matkalaukku sieltä yläsäilöstä ja juna tosiaan heittelehti voimakkaasti, mutta onneksi tämä vaunu, johon ehdin, niin säilyi kiskoilla. Mitä ihmiset sen jälkeen tekivät? No varmasti tuli heti shokki, huutoa, verinaarmuja. Moni sai päähänsä matkalaukku sieltä ylhäältä ja ihmisiä oli lattialla jo siinä vaunussa, missä myös minä olin ja alkoi pieni shokki varmasti monella. Miten itse nyt tästä voivassa, jotka lähteä lääkäriin? Kyllä mä menen tarkastamaan, että tässä varmaan aivotärähdystä kummempaa on, mutta Miten tässä Poliisi on pidättänyt 37-vuotiaan naisen epäiltynä HIV-viruksen levittämisestä. Poliisin mukaan Kaukoidästä kotoisin oleva nainen on asunut Kuopiossa pari vuotta. Häntä epäillään HIV-viruksen tartuttamisesta suojaamattomassa sukupuoliyhteydessä vähintään 3 mieheen. Toistaiseksi Kuopiossa ei ole todettu uusia HIV-tapauksia. Nämä oli täynnä näin perjantaina ja tämä oli 20 minuuttia jo myöhässä, kun tämä lähti Tampereelta, mistä itse hyppäsin junaan. Et en tiedä, liittyykö tämä myöhässä olo tähän onnettomuuteen. Osaatko yhtään sanoa?
soi, ruuti palaa ja laukausta odottaa voi. Kun vielä lätkä säkkiä heiluttaa, niin mailat jäästä taas kohoaa. K-R-R-V-Ä-T, kärpät on rautaa, kärpät on rautaa, kärpät, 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 kärpät. Kun kärpät pelaa, niin korvissa soi, nyt kärpät on rautaa, kaikki huutaa voi, niin kyllä lätkä säkkiä heiluttaa ja ei tästä mitään tuu. Lähtis kävelemään, painais oven kiinni perässään. Valehtelisin, jos väittäisin kolmas nainen. Säätiedotus. Uusimaalla ja Kymenlaakson rannikolla pilvisyys vaihtelee ja yöllä on Hankoniemen tienoilla pikkainen lumisateen mahdollisuus, muualla ei. Huomenna on sitten selkeämpää. Yön alin on 0 ja -3 välillä, päivä ylin 5 asteen tietävillä plussa. Varsinais-Suomessa ja Satakunnassa sielläkin pilvisyys lisääntyy vähitellen ja iltayöstä sataa monin paikoin räntää sekä vettä. Huomenna on jälleen pikkasen selkeämpää, lämpötila yöllä 0 kietävillä, päivällä +4 ja 7 asteen välillä. Häme ja Keski-Suomi, siellä pilvisyys. You can have the love you need to live. But if you look for truthfulness, you might just as well be blind. It always seems to be so hard to give. Honesty is such a lonely word. Everyone is so untrue. Honesty is hardly ever heard, and mostly what I need from you. I can always find someone to say they sympathize if I wear my heart out on my sleeve. But I don't want some pretty face to tell me pretty lies. All I want is someone to believe. Honesty is such a lonely word. Mennä! David jää ja Häkkinen tulee. Ei anneta epäilijöille mitään tilaa. Kaikki suohon, jotka epäilevät, että Häkkinen on aina avustettavissa ykköseksi ruutulipulle. Nyt hän tulee omin voimin ja kirkkaasti kärkeen. Hän on maailman paras Formula 1 kuljettaja ja näyttää, että voittaja on suomalainen. Mika Häkkinen ykkösenä maaliin. Hän on voittaja. 3. maailmanmestaruusosakilpailu. Voitto hänelle. Loistavaa. Hyvä Mika. Se tuli sieltä. Ja nyt ei taktikointi muodostunut minkäänlaista. Revitään väki sitten kalpapelaaja nurin. Kärppäpäädyssä pelataan 40 sekuntia otteluaikaa jäljellä. Mikkola syöttää reunaan. Robinson ei jaksa oikein enää polkea. Pisto, punavyön jälkeen kiekko kärppä päätyy. Onko pitkä kiekko? On. Ja nyt tulee molari pois. 32 sekuntia jää jäljelle aikaa. Kulmassa Kuoppala pääsee kiekkoon ja saako purettua? Taitaa päästä kyllä purkamaan ja heittää kiekko hyökkäys. Sitten tulee pitkä kiekko ja aika vain vähenee Kärpiltä. Ja aloitus Kärppien hyökkäys päätyy 13 sekuntia. Keskialueelle ja nyt se on mennyt. Konttila tulee kiekko perään, ampuu tyhjään maaliin kiekon 2 sekuntia ennen loppua. Kalpa ottaa voiton, tekee 4-2 maalin. Konttila juhlii Kärppäalueen kulmassa. Kärppien tämän kauden unelma ei toteutunut, se ei onnistunut. Kärpät häviää tämän ottelun. Kalpa ottaa 3. otteluvoiton. Säilyttää liigapaikkansa. Kärppien tuska on syvä. Me ei olla koskaan pelleitty. Te väitä, että te pystytte korjaamaan tuo auton tässä näin. Kyllä me tämä ajokuntoon saadaan, ei siitä ole epäilystäkään hyvin pitkälti. Se saattaa vaan viiä jonkun verran aikaakin. Minusta ihan näyttää, että siitä on runko vääntynyt. Ai joo, mutta nythän mä hokasin, että täältä on moottorin kiinnitys pettänyt.
Nuo pultit ovat murtuneet hyvin pitkälti. Kuulkaa, ei teillä sattuisi olemaan kännykkää? Mitä? Niin, semmoista käsipuhelinta. Kännykkää, GSM:ää. Voi hitsi. Mitä? Voi hitsi. No mitä? Ei meillä oo mitään semmoista kemsää. Meillä on vaan laapuhelin. Terve. No niin. Sä olet treenaamassa. Vähän treenaan tossa. Tänä iltana pianistinamme Rudy Sabotage. Ja tänä iltana Rudy esittää teille kuuluisan Tapani Kansa potpurinsa. Kertoisitko Rudy, mitä kappaleita tämä pitää sisällä? Kiitos Reino. Siinä itse asiassa on kappaleita Minä meripoika, Mä mulle silmäni annan, I love me tender, Me and Marilyn. Se itse rakas paskena laulaa vaan itsestään, ei se mitään järkeä. Hyvät Sullahan ei näköjään se lamppu edes toimi. Siitä on virta loppu. Sulla on patterit näköjään loppu. Joo. Hyvät kansalaiset, tämän teettämämme raportin perusteella kerromme teille nyt, miten pientä sikaa voidaan lyödä kuin suomalaiset. Joo, oli miten oli, mut näin on, se on kauhu. Elska, hei, pysy sä sun omissa repliikeissäs nyt. No mut eikö tää ois se kaveri, keltä vietiin ne kaikki pienet sijat ja narut? Älä kentälle helmikuuhun 1938. Erittäin vilkas ja monipuolinen on ollut kulunut urheiluviikko. Helsingissä on saatu nähdä kansainvälistä tennistä, jääkiekkoa ja pikaluistelua. Kansainväliset tenniskilpailut ovat Westendissä, pikaluistelukilpailut pallokentällä ja täällä Kampin kentällä on jääkiekkoottelu Tukholman ja Helsingin välillä tänään lauantaina. Eilen perjantaina pelattiin täällä Ruotsi ja Suomen välinen epävirallinen maaottelu, jonka voitti Ruotsi 3-1. Nyt on siis revanssiottelu. Tässä kiekko lyötiin juuri ohi kentän. Punapaitas ruotsalaiset ovat tehneet useita hyökkäyksiä. He johtavat ensimmäisen pelivuoron puolivälissä ottelua 1-0. Suomalaisilla on valkoiset paidat, sinisin poikkijuovin ja nyt jatkuu ottelu. Ruotsalainen sai pallon. Ruotsalainen, kukas tämä nyt onkaan, Linde hyökkää, kuljettaa palloa nopeata vauhtiin, syötti tuon toiselle laidalle, jossa 2 miestä kaatui ja suomalaiset puolustajat saivat jääkiekon. Nyt on kiekko Ihalaisella, hän hyökkää hirmu vauhtia tuolta. Ruotsalaiset 2 miestä tuli väliin ja ottivat pois kiekon. Nyt se on taas ruotsalaisilla, jotka kuljettavat sitä. Nyt tuli laukausutilanne, ei, suomalainen kerkisi väliin ja niin on taas tilanne pelastettu, ei tullut siis maalia. Taas on ruotsalaiset onnistuneet saamaan kiekko haltuunsa, kuljettavat pyörivät tuolla keskikentällä. Jaha, siellä meni kiekko ohitse ja niinpä peli on siis seisatuksessa hetkisen. Ruotsalaiset ovat olleet koko ajan hieman johtavampia, mutta muutamia erinomaisia hyökkäyksiä ovat myöskin suomalaiset tehneet. Nyt on kiekko Ihalaisella, hän syöksyy keskeltä, tulee, ei, katkaistiin taas. Nyt hän lähtee uudestaan, syötti ja sai kiekon uudestaan jalkojen välistä, sen tyrkkäsi eteenpäin ja ottelu jatkuu kiihkeänä ja tulisena tuolla keskikentällä. Taas menee hyökkäys, taas menee ruotsalaiset kuljettavat kiekkoa, ohi lyötiin. Maailman. Ja niin lähdemme löytöretkelle sellaisten sointivärien maailmaan, joita ihmiskorva ennen Hammondia ei ole milloinkaan kuullut. Kyösti Kalle. Terve pojat ja onnea viime viikonlopun osakilpailu voitosta Kouvolassa. Joo, Kouvolassa oli tosi kova kilpailu. Siellä oli Suomen kaikki parhaat pillurallikuskit paikalla kiertämässä tätä Kouvolan eteläistä reittiä, eli Valtakadulta Päätekadulle pizzerian eteen, siitä Hallituskadulle poliisiaseman ohi ja siitä Koulukadun kautta takaisin Valtakadulle. Aivan. Joo, siellä oli ankarat keivit. Kouvolassahan on vaativa rata, koska kauppakatu on suljettu autoilta ja toria ei saa kiertää viikonloppuisin. Ja bussikaljat ilmeisesti riitti hyvin, koska mä en muista puolen yön jälkeen yhtään mitään. Niin kyllä tää on kova tää pillurallikuskin homma tällä tasolla. Mutta kova
homma on tuolla kaljanjuojallakin, eikä tästä hommasta tulisi mitään ilman häntä. Niin, suuri yleisöhän tuntee hyvin pillurallikuljettajat ja heidän työnsä, mutta siinä vierellä tai takapenkillä istuvan kaljanjuojan rooli on monille oudompi. Kyösti Kalmomäki, terve. Mitä kaljanjuojan tehtäviin kuuluu pillurallin aikana? Mä juon kaljaa. Juot kaljaa? Joo, ja sitten mä veivaan ikkunaa auki ja kiinni ja sitten mä huutelen ihmisille rivouksia. Aivan. Siinä täytyy olla tosi tarkka, että muistaa huutaa just silloin, kun ikkuna on auki, eikä silloin, kun se on kiinni. Joo, Kyösti on kyllä tosi ammattilainen. Kun se pääsee huutelemisen vauhtiin, niin sitä kyllä ei tarvitse hävetä. Siinä on Itä-Suomen naisvihaisin ja rasistisin teiniviiksi niekka, jossa yhdistyy mahtavalla tavalla huono itsetunto ja hyvä viinapää. Se ei ole koskaan sammunut ennen 9. Aivan. Pillurallikuski Hemminki Ontojoki. Sulla on nyt vielä 5 osakilpailua jäljellä ennen tämän kauden loppumista. Miten sinä aiot